Jota on tosin vielä nuori Selänne. Nyt olisi tilanne lähteä 2-1 hyökkäyksen tuosta. Selänne lähtee varmaan laukumaan. Nyt se laukoo maalin! Eetu Selänne! Kuittaa! Iskee pelit 1-1 tasoihin ja täällä nousee koko mökki pystyyn. Sehän laittaa Santeri Lipiäisen kineen. Ryystämään sieltä joulujuomaa. Ja on kyllä upea tuo Eetu Selänteen vastaus tuon Sekhotsovin maaliin. Ja tästä se lähtee. Selänne näkee, kavereita on tulossa laidalta, mutta tuosta on katsota paras ampua itse, koska siinä pääsee pakki Salmela on siinä välissä. Ja kyllä tuo Selänteen laukaus, se on hyvä. Ja Selänteelle kauden kolmas maali.